No niin Anni, ollaan täällä Vierumäellä N18 maajoukkojen leirillä. Kerro vähän minkälaisia tapahtumia nämä leirit on. Siis on se ilo saada kutsu tänne, että tosi hienoja tapahtumia jää aina mieleen, että tutustuu kivoihin ihmisiin ja saa kokemusta tästä jääkiekosta. Ja kuinka paljon täällä treenataan yleensä? Kyllä se yleensä leiripäivin kaksi jäät päivässä, semmoista 2 tuntia kerralla ja siihen sitten oheisharjoitteita ja luentoja. Puhutaan sitten vähän myös siitä, kuinka paljon jääkiekko vie aikaa ylipäätänsä elämästä. Eli kuinka paljon seurajoukkuessa treenaat, pelaat Keravalla tällä hetkellä? Joo, pelaan tosiaan KJT:ssä ja meillä on 3 kertaa viikossa seuratreenit ja yleensä 2 peliä sitten viikonloppuisin, mutta sitten mulla on vielä 3 kertaa aamussa aamujäät, käyn HIFK:n poikien kanssa. Ja ensi viikonloppuna on EHT-turnaus Venäjällä. Mitä odotuksia sinne? Kyllä odotukset on korkeille, että kyllä sieltä lähdetään kultaa hakemaan. Aivan loistavaa. Entä sitten henkilökohtaisesti tulevaisuudessa, minkälaisia tavoitteita sinulla on? No kyllä toi naisten maajoukkue on suuri tavoite ja sitten tietenkin seurajoukkueessa nostaa omaa tasoa ja saada siellä.